Ei puutu paljon ennen tosta. Vorti halus väkisin mennä oija. Mitenkä myös nyt suahan sitten kiskottuvaa pohja? Koitettava siinä. Oh, siinä. Vähän hankallaan paikkaan talvella kun näin linkki. Lähtekö se sitä pohja? Jaha. Lähtekö vuorti ojasta?
hankokoista aloitettiin jo tähän luopeen. Niin. Vielä ne reunapeinit. Eikö sen raavin nuotu tässä ei? Ruoppi. Alkaa olla reunapellit tulloo vielä pelleillään.